huomenta. Kellomme rientää jo, mutta tuolla paistaa aurinko. Se on sunshine morning in the Tuesday morning in the 13 days in the 30. päivä ja toisteksi viimeinen päivä elokuuta. Ja kohta elokuu on lusittu sitten. Kohta sanotaan bye bye elokuu ja siirrytään syyskuuhun sitten. Syisnen kuu alkaa sitten. Eloista kuu on menty ohi ja eloista kuu on ohi kohta. Mut joo, se olisi sitten hyvää tiistata kaikille ja aurinkoista vaan sellaista. Aurinko paistaa niin, että lähtee. Joo, aurinko paistaa ja linnut laulaa ja elämä hymyilee. Sellaista se nyt vaan sitten on, että pitäis tästä jo ikkuna kiinni, kun tulee vilakkaa ilmaa, että sellaista. Katsotaan, mitä se ulkoilma sanoo. Out, ulkona. On vaan ton verran sitä ulkoilmaa. Ja sisällä on 17.2 ja ulkona on ton verran ulkoilmaa sitten. Ei ollut lämmintä oikein runsaasti kuin 10 astetta. Ja ketkäs nimppareita viettää. Emeli. Emil ja Eemi. Siinä on nimppari, onnittelut heille. Heille sitten 30. päivä. Nimppari, onnittelut heillekin sitten. Tänään. Siinä on paita päällä. Joo. Heti aamusta täällä ryypätään. Tuplasuodattua vissyä heti aamusta ryypätään. Naamari. Että siihen malliin. Kassi on täynnä pulloja. Ois kassi täynnä pulloja taas aika mahtavasti, kun kassi on täynnä pulloja, niin ei muuta kuin kauppaan palauttaa, niin saa rahat pois. Kyllä se niin menee. Joo, hyvin kyllä se toimi toi. Ko. Ne. I. Ja kertakielon päälle. Hyvin kyllä toimi toi. Se kofeiiniton kahvi illasta juoda naamariin. Hyvin se kyllä toimii, ettei tullut piristystä ollenkaan, mutta nyt me otetaan sitten oikein juhlamokkaa. Mikä on sinun suosikki kahvisi? Oletko sinä presidentin ystävä? Meikäläinen on. Ja presidentti ykköskahvi, Brasilia tulee vahvasti siinä presidentin perässä, että sekin se kamppailee sitä ykköskahvin tittelistä. Toi Brasilia kahvi kamppailee sitä ykköskahvin tittelistä, kun presidentti on ykköskahvi, mutta Brasilia kamppailee, presidentti tulee sitä kamppaa, niin lee ykköskahvi tittelistä. Näin. Ja aika lailla siellä häntä päässä kamppailee kaksi kahvia, että kumpi heistä on se häntäpään pitäjä, kumpi on häntäpääkahvin pitäjä. Onko se Extran kahvi vai onko se Koomeru-kahvi? Nämä kaksi kamppailee siellä häntäpääkahveissa, että ketkä on sen häntäpääkahvin voittajat sitten. Kuka tippuu kahvijonosta pois? Kuka tippuu jonosta pois? Niin että tää kamppailee keskenään sitä titteliä siellä, että kumpi on niistä parempi.
tääkin kahvi menee siinä. Tääkin menee siinä keskivaiheessa menee tää kahvi. Tämä Muumi. Mint chocolate flavor coffee. Muumi. Minttusuklaa kahvi, niin tääkin menee siinä kahvin keskivaiheella menee näppärästi. Toikin kahvi sitten. Juhlamokkakin on sitä kahvin keskitasoa. Tai sitä meikäläisen sitä kahvit on jonossa. Että mikä on ykköskahvi, mikä on se huonoin kahvi, niin ne on siinä jonossa. Niin se presidentti on siinä ykkönen ja toi... Sitten tää... Brasilian kahvi on niin lähellä siinä ykköskahvin tittelissä, että... Ei sille... Se on aika lähellä siinä. Ja sitten täytyy katsoa, mihin kohtaan tulee toi Costa Rica. Mihin tulee Costa Rica? Ja mihin kohtaan papukahvi? Mihin tulee kahvipapu? Mihin se kohtaan se tulee? Niin sillekin pitää antaa oma paikkansa. Vai tuleeko ne sitten omassa jonossaan noi paput sitten? Tuleeko kahvipavut omassa jonossaan sitten kiilaa sieltä ohi sitten muitten? Että semmonen tapaus tällä kertaa. Mut joo, tästä nyt polkastaan tämä aamukahvi sitten tulille ja katsellaan miten tämä aamu tästä polkastuu käyntiin, kun saadaan kahvia naamariin, niin miten koneet käynnistyy, kun kahvia saadaan nuomariin, niin miten koneet sitten käynnistyy. Joo. Se oli vaan hauskaa huumoria se, että meikäläinen ei muka tiennyt, että mikä tää on ja mitä tässä lukee. Cream latte from milk coffee, eli from milk, eli from maitokahvi. Tätä kun laitat kahvis joukkoon, saat maitokahvin. Jos mä laittasin tämmösen joukkoon tuossa tonne kahvin joukkoon, niin tulisi semmonen maitokahvi, että meikäläisellä voisi pärähtää maha kuralle, jos mä tommosen vetäisin naamariin. Pitäisikö joskus koittaa tommonen, tai pitäisikö tällainen koittaa? Tämmönen maitojauhe täältä kahvin joukkoon ja katsoa kuinka maha on kuralla. Maha voisi olla niin kuralla, että paska haisee ja paniot soi, kun maha olisi kuralla sen jälkeen. Kyllä voisi vääntää mahassa, jos mä vetäisin maitotuotetta. Kyllä se vaan on. Näin. Että kun en maitoa juo, että semmoista. Olen kyllä maitoa on kyllä sen verran juonut, että te ette voi kuvitella, kuinka paljon meikäläinen on maitoa vetänyt naamariin. Ja suoraan sieltä, melkein aika suoraan maistanut sieltä lehmästäkin sen maino. Ennen kuin se menee sinne maitokoneeseen, niin kyllä on tullut maistettua se sieltäkin. Ennen lypsättiin käsin, mutta kun se huomattiin, että se käsin lypsäminen on niin hidasta touhua, niin sitten kun se koneellistettiin se lypsäminen, että se on semmoinen kuin... Että se lypsettiin koneellisesti, sit se menee kun se koneellisesti lypsätään, niin se menee siitä johtoja pitkin sinne isoon maitotonkkaan tai sinne, mistä meijeriauto hakee sen maidon, niin kyllä se niin kuin on se parempi kuin sillä koneellisesti, kuin sillä käsin. Ennen se tehtiin käsin, kun ei ollut mitään koneellista, se oli aika hidasta hommaa. Kun yksi meni siihen, ja sen piti olla se tuttu lypsäjä. Että jos joku muu yritti mennä lypsämään, niin kyllä lehmä tiesi, että nyt ei tämä henkilö ei tule
minun utareitani räpläämään. Että se piti olla se tuttu, joka niitä utareita rupesi räpläämään. Ei se kuka tahansa päässyt sinne, tai lehmä potkaisee, jos ei kuka tahansa, niin lehmä kyllä sen sitten sanoi, että menesty siitä niitä räpläämästä. Näin. Kyllä meikäinen on kyllä sen verran maitoa vetänyt, ja sitten on vetänyt sitä ihan sitä kurriakin. On juonut kyllä sitäkin, missä oikein kunnon kerma siinä kahvi. Sellaistakin maitoa, missä on kunnon rasvakerma siinä maidon päällä, mikä pyyhitään pois ja juodaan siitä sitä oikein semmoista oikein rasvasta maitoa. Se on sellainen rasvamaito, että te ette voi kuvitella, kun semmoista meikäinenkin on nappassut naamariin. Mistä tehdään sitä leipäjuustoa, sitä narinajuustoa. Mutta se on sellainen maito kyllä, että huhhuh. Mutta kyllä maito on tullut vedettyä sen verran, että tiedän maitoani juoneeni. Että semmoista. Ja nyt mä en ole juonut, en sitten herran hetkiin juonut maitoa. Olisiko se 2006 vai 2006-2007 on viimeksi maitoa juonut. Repikää siitä huumoria. 2007. Vai 2006, kun se oli. Jompikumpi se oli silloin, kun maidon käyttöön lopetettiin. Siinä samalla meni toi voi. Ja samalla vähentyi sokerin käyttö. Teehen ei sokeria, kahviin ei sokeria. Leivän päälle ei voita ollenkaan. Niin ne lähti siinä samalla luikauksella menemään ne molemmat siitä sitten samalla. Että mitään voituotteita, ei ees meijeri voi, ei mitään levitteitä, ei mitään tällaisia rasvalevitteitä ja tämmöisiä voilevitteitä leivän päälle, ei ollenkaan. Ei kerta kaikkiaan, nekin hävisi, kun tuhka tuulee samalla siitä, kun lähti maidon käyttö, niin lähti voin käyttö ja sitten sokerin käyttö vähentyi. Näin. Ja nyt kun laittaisi meijeri voita, ihan tavallista voita, tai jotain keijurasvaa tai jotain tällaista rasvaa leivän päälle, niin kyllä siinä pörähtäisi maha kuralle siinäkin asiassa. Semmonen maku kyllä maistus kyllä, että sinä heikkoja hirvittää. Oho, ai vitsi kun on kuuma. Sinä heikkoja hirvittää, kun maku kyllä olisi semmonen. Maku olisi kyllä aika karsee. Oho, sieltä vähän pääsi kahvia pannuun. Tuossa tuli pikkusen, täytyy sekin ottaa talteen. Niin, se maku, mikä voista tulee. Niin on kyllä oikeesti, se on ihan hirveä. Se on ihan hirveä se maku, mikä tavallisesta voista ja näistä levitteistä tulee. Kun sitä ei ole, kun makuaisti on, ei makuaisti ole tottunut sen makuun. Ton makuaisti ei ole tottunut voin makuun ja tällaisiin levitteiden makuun. Niin kyllä se on aika karsee se maku, kun sitä maistaa. Niin mä en olisi kuvitellutkaan silloin, kun meikäläinen alkoi voin käyttää, silloin kun alkoi käyttää voita. Ja näitä levitteitä leivän päällä, niin että minkälainen se maku on. Niin en olisi voinut ikinä kuvitella se maku, että se on ihan hirveä. Että se voin ja levitteiden maku on ihan hirveä. Se on ihan hirveä. Niin sä ei olisi voinut kuvitellakaan, että miten se maku on niin. Se on niin jäätävä maku, että mä en ole ikinä kuvitellutkaan, että miten joku pystyy sitä vetämään. No niin, se oli sitten sen, että se oli sen kameran loppu sitten, että siitä loppui akku. Mutta ei meikäläisellä mitään muuta ollutkaan tähän, että kahvia naamariin ja katsellaan sen jälkeen sitten, kun on saatu kahvit naamariin, että mitä tänään tapahtuu, mikä on tämän päivän epistola, niin katsotaan sitä sitten tässä, kun aamukahvit on vedetty naamariin ja katsellaan tota ulkoilmaa, että mikä on tilanne, niin katsotaan mitä sitten tapahtuu. Mutta nyt kahvit naamariin näihin kuviin ja tunnelmiin. Sä näkee,